Hyvää huomenta ja tervetuloa taas videon pariin. Nyt ollaan oltu Suomessa taas ihan liian pitkään. Talvi täällä kylmimmillään, lunta ulkona, pakkasta melkein 20, joten eiköhän se ole aika katsoa lentoliput jonnekin edes pikkasen vähän lämpimämpää paikkaa. Ja ulkona tosiaan näyttää tältä, eli lunta piisaa ja pakkasta myös. Se oli meillä tosiaikainen herätys. Nyt ollaan täällä lentokentällä. Vielä on hetki ennen kuin kone nousee, mutta oli sen verran kylmät kelit täällä, että oli kyllä ihan pakko nyt lähteä vähän johonkin. Otettiin tommonen pieni 10 päivän reissu. Ja nyt ollaan täällä kentällä tosiaan. Väsyttääkö? Taitaa väsyttää aika paljon. Taisin viime kerralla, kun lähdettiin Kiinaan, niin valittaa samasta asiasta, eli tosta uudesta turvatarkastussysteemistä. Missä ei siis tarvii laittaa elektroniikkaa erilleen muista tavaroista, eikä tarvii nesteitä sen kummemmin eritellä. Ja se on olevinaan niin hienoa uutta. Mutta samat ongelmat meillä oli, ja näytti kaikilla muillakin olevan, että joka asiasta niin tulee henkilökunta sanomaan, että ei saatu skannattua, pitää skannata uudelleen. Takki oli liian ohut, ei saanut kuvaa. Reppu oli liian paksu, ei saanut kuvaa. Kaikki uudestaan. Moneen kertaan meni joka ikinen tavara, mikä meillä oli. Mutta muuten kyllä ihan kiva. Meillä ei tosiaan muuta matkatavaraa kuin molemmilla vaan pieni reppu selässä. Ja helpotti tosiaan aika paljon, kun ei tarvinnut mihinkään matkalaukkuen check-in ja baggage droppia tehdä. Niin sen kun marssi suoraan vaan turvatarkastukseen, kun tuli lentokentälle. Joku ottaa rennosti. Nonni, nyt on saavuttu Malaga kentälle. Lento meni tosi hyvin ja aika sutjakkaasti täälläkin päässä, kun ei ollut matkatavaroita, niin sen kun marssi ulos. Mutta seuraavaksi pitäisi soitella jollekin ukkelille tossa, että saadaan auto alle. Nyt olisi auto alla. Tämmönen pikku bemari, pieni maasturi. Eli auton ratissa vihdoin ja viimein. Meni hetki asennellessa toi lasten turvaistuin ja nyt ollaan sitten matkalla kohti majapaikkaa. Hotellilla tämmönen pieni joku pelihuone. Hotellihuonekin on aika mukava, tai ainakin näkymät on mukavia. Siinä olisi meri, vähän jotain pikkukylää ja vuoret sitten tuolla toisella puolella. Ei voi valittaa. Pienet leikkipuistoleikit. Ei tosiaan mikään ihan paras mahdollinen keli. Plus 15 ja ihan älyttömän kova tuuli. Huomiseksi ja sitä seuraavaksi päiväksi onneksi luottu vähän parempaa ja aurinkoista säätä. Nyt täällä on kyllä tämmönen, ettei ihan kauheasti viitti ulkona edes kävellä. Varmaan meinattiin, että hypätään tossa sittenkin takas autoon ja lähdetään etsiä joku ruokapaikka. Mut joo, nyt majaillaan sen nimisessä paikassa kuin Torre Quebrada. Tää on oikeastaan Fuengirolan ja Benalmadenan välissä. Tämmönen tosi pieni paikka.
Katsotaan mihin tästä sitten jatketaan parin päivän päästä. Joo, ei se auta kun lähtee autolla jonnekin ajelemaan, vaan kattelee mitä löytyy. Tästä Benamadeen selliltä löytyy hyvin parkkitila, niin jätetään auto tähän. Joo, tää loppiainen 6. tammikuuta. Tää on espanjalaisille iso pyhäpäivä, joten tuolla oli kaikki ravintolat, mitä kiertettiin tästä autolla. Pysähtyimme ja vähän käveltiin ja katseltiin, niin kaikki aivan täynnä. Sitten me ajeltiin hetken aikaa ja tuli tämmönen Burger King vastaan, niin tultiin tänne sitten porsastelemaan. Semmonen ensimmäinen illallinen täällä Espanjassa. Olipas jotenkin harvinaisen huono Burger King, ainakin joskus mitä Suomessa käynyt, niin jotenkin oli paljon parempia siellä. En tiedä, yleensä kun on kauhean nälkä, niin ihan mikä vaan maistuu, mutta tää ei kyllä ollut kyllä kovin kummonen. Oli jotenkin kylmä olosta, niin ruoka kuin palvelu. En tiedä, ehkä se on paikallinen tapa. Olisi pitänyt käydä vaikka tuossa takana näkyvässä Green Monkey Burgerissa. Ja sit lähdettiinkin kohti Lidliä. Pyhäpäivä kun on, niin eihän tää ollut edes auki. No, onpahan nyt käyty ainakin parkkipaikalla. Pyhäpäivänä tuntuu olevan joka paikka kiinni. On nyt joku Ton-niminen supermarketti tossa oli auki. Sai sentään vähän vettä ja pikku purtavaa osteltua siellä. Sieltä sitten tuonne hotellille. Tässä odottelee, kun vaimo käy vielä tuossa toisessa kaupassa, mikä löydettiin tuommoinen tosi pieni. Mut joo, jos täällä joku on mukavaa, niin autolla ajosta. Siitä mä oon aina tykännyt Espanjassa. Täällä on jotenkin tosi lepposta ajalla, varsinkin kun ei missään suurkaupungissa. Verrattuna sitten noihin, mitä nyt viimeksi on vaikka Kiinassa ajellut. Et siellä on niin paljon sitä liikennettä ja jotenkin ihan erilainen ajokulttuuri. Vaikka tää Espanjankin ajokulttuuri jonkin verran poikkeaa Suomesta, mutta täällä on jotenkin kuitenkin semmonen leppona meidinki mennä joka paikkaan. Vähän semmonen perinteinen, no ei nyt voi sanoa maniaana fiilis, mutta jotenkin tämmönen etelä-eurooppalainen tapa monella ajella. En mä nyt halua sanoa, ettei täällä sääntöjä noudateta, mutta jonkinlaiset säännöt toki on, niin kuin kaikkialla, mutta ei niitä ehkä ihan niin kirjaimellisesti noudateta kuin vaikka esimerkiksi Suomessa. Mikä on, siinä on hyvät ja huonot puolet, onhan se liikenne paljon sujuvampaa. Mutta sit saa kyllä välillä olla aika tarkkana, ettei sä et ihan mistä vaan jo kuka tahansa tulla kylkeen. Ja aivan sama onko siellä kolmio vai stoppia, mutta pikkasen saa vähän pelisilmää käyttää kyllä täällä kun ajelee. Tultiin sitten tänne Fuengirolaan tämmöselle yöajelulle, kun ei tässä oikein muutakaan tekemistä. Suht kylmä ja täällä sen kaupat auki. Mikäs tässä? Ensi kerralla vieraillaan Benalmadenan satamassa ja hieman vähän lähiympäristössä. Nähdään ensi kerralla. Näkemiin.